Aloitetaan arvovaltaisesti. Ensimmäiset tervehdyssanat lausuu Jyväskylän kaupunginjohtaja Timo Koivisto. Arvoisat sosiaali- ja terveysalan ammattilaiset ja päätöksentekijät, hyvät naiset ja herrat. Minulla on Jyväskylän kaupungin puolesta ilo toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi näille Terveysos-päiville. Kun aikataulu on aika tiukka, niin en ihan pysty sitä normaalia kaupungin kehumislitaniaa tässä vetämään läpi, mutta teidän pettymykseksenne jotakin kuitenkin. Täällä Jyväskylässä tosiaan menee ihan hyvin. Jyväskylä kasvaa todella kovaa vauhtia. 2000-luvun taitteen jälkeen Jyväskylässä on kasvu ollut yli 20 000 asukasta, ja jos sitä laittaa vähän mittapuihin, niin samaan aikaan Lahti, Kuopio ja Turku ovat kasvaneet saman verran. No, miksi tämä on sitten positiivinen kehityskuva, niin tämähän kaikki kaupungit pyrkivät. Se kasvuhan ei ole itseisarvo, vaan se kertoo siitä, että jotakin olemme täällä tehneet oikein. Ihmisethän eivät muuta johonkin kaupunkiin ihan sattumanvaraisesti, vaan ne tärkeimmät syyt ovat uusi opiskelupaikka tai työpaikka, ja näitä olemme täällä Jyväskylässä onnistuneet tuottamaan. Jyväskylä on perinteisesti vetovoimainen opiskelukaupunki. Meidän 136 000 asukkaasta noin 40 000 on jonkin sortin opiskelijoita, ja se antaa kyllä kaupungille sellaista dynamiikkaa ja kehitysnäkymää ja nuorekkuutta, joka on ehdottomasti positiivinen asia. Ja sitten se toinen tekijä, eli ne työpaikat, joissa olemme onnistuneet, niitä on tänne Jyväskylään syntynyt suurista kaupungeista suhteellisesti toiseksi eniten 2000-luvulla. No, toki meillä täällä Jyväskylässä joitakin pieniä ongelmiakin on kaupungin talouden kanssa, ihan niin kuin kaikki muutkin suuret kaupungit, niin olemme joutuneet jonkin verran painimaan. Sen suhteen on kyllä saatu aikaiseksi selvä käänne parempaan, mutta kun talouden kanssa on päästy vähän parempaan asentoon, niin työttömyys, ihan niin kuin suurissa kaupungeissa yleisestikin, se ei sinällään paljon lohdata, mutta työttömyys on selkeästi aivan liian korkea. Viimeisin luku oli 17,3%, ja se teille tämän alan ammattilaisillekin kertoo siitä, että aivan liian korkeissa luvuissa mennään. Mutta lämpimästi tervetuloa myös tänne Jyväskylän paviljonkiin. Jyväskylä on tapahtumakaupunki, ja me haluamme tänne juuri tämän kaltaisia tapahtumia mahdollisimman paljon. Meillä on siihen tarjota myös erinomaiset puitteet. Rohkenen väittää, ettei missään kaupungissa Suomessa ole tällaista tämän paviljongin muodostamaa kokonaisuutta. Välittömästi rautatieaseman ja linja-autoaseman yhteydessä keskellä kaupunkia ja aivan erinomaisen kongressihotellin välittömässä läheisyydessä. Toivottavasti nämä puitteet koette te myös onnistuneiksi tämän tapahtuman näkökulmasta, ja tervetuloa lämpimästi myös uudestaan. Tämä, paitsi että on tärkeää, että tällainen joukko ammattilaisia tulee Jyväskylään ja mahdollisesti myös tuhlaa rahansa täällä ja tuottaa sitten kaupungille verotuloja, niin kyllä ehkä vielä tärkeämpää on tämä Terveysos-päivien sisältö ja nämä ajankohtaiset teemat. Koko valtakunta tietysti pidättää henkeään, paitsi näiden hallitusneuvotteluiden yleisen onnistumisen näkökulmasta, niin varmaan yksi keskeinen kysymys on se, että miten nämä sosiaali- ja terveyspalvelut tullaan jatkossa organisoimaan ja minkälaisen ohjeistuksen tuo hyväksyttävä hallitusohjelma sen suhteen antaa. Sitä me täällä Jyväskylässäkin ja Keski-Suomessa odotamme, että minkälaiset linjaukset maan hallitus vetää. Sitä odotamme tämän hallinnon järjestämisen osalta. Mutta totta kai tämä sosiaali- ja terveyspuolen toimintojen sisältöjen integraatio, sitä ollaan täällä valmisteltu jo pitkään ja sitä jatketaan. Meillä on käynnissä tämmöinen maakunnanlaajuinen SOTE 2020-hanke. Ja sitten kun tiedetään, että minkälaiset hallinnolliset puitteet tälle integraatiolle laitetaan, niin sitten lähdemme sitä viemään eteenpäin. Totta kai tässä sosiaali- ja terveysalalla tehdään
paljon myös muuta kehittämistyötä, joka ei välttämättä liity juuri tähän sote-hankkeeseen. Jyväskylässä on myös monia tällaisia hyviä esimerkkejä siitä näiden toimintojen kehittämisestä. Täällä jaettavasta Tervesos-palkinnosta kilpailee muun muassa tällainen jyväskyläläinen innovaatio massarokotuspäivät. Eli kun kutsumme kuntalaisia rokotukseen esimerkiksi lauantai-päivisin, jolloin saamme ison määrän kuntalaisia liikkeelle, niin siihen yhteyteen olemme 2 vuoden ajan järjestäneet tällaisen infotilaisuuden, jossa paitsi kuntalaiset voivat omasta terveydentilastaan saada lisätietoja ja kertoa siitä, niin mikä ehkä vielä tärkeämpää, me keräämme sitä informaatiota siinä samalla ja käytämme sitä sitten jatkoa ajatellen hyödyksi. Toivottavasti tämä idea menestyy tässä terveyskilpailussa, vaikka varmasti tällä monta muutakin hyvää ideaa on. Vielä kerran lämpimästi tervetuloa tänne Jyväskylään ja toivotan teille viihtyisiä päiviä, ei pelkästään tässä seminaarissa, mutta Jyväskylässä noin yleensäkin. Kiitos. Ja minua evästettiin, kun lähdin tänne juontamaan aamulla kotijoukkueen taholta, että yritän näyttää mahdollisimman terveeltä, kun on terveysmessut ja tietenkin eilen reväytin pakaralihakseni sählyssä. Näin siinä kävi, mutta toivottavasti en onnu niin paljon, että narina kuului sitä lonkkanivelestä. Jyväskylässä on jännitystä kaiken tämän sote-haasteiden keskellä siinäkin, että meillä häämöttää täällä uusi valtava sairaala. Ja seuraavat terveydyssanat meille kertoo sairaanhoitopiirin johtaja Juha Kinnunen. Keski-Suomen sairaanhoitopiirin puolesta minulla on aidosti ilo ja kunnia toivottaa teidät mahdollisimman lämpimästi tervetulleeksi tänne Jyväskylään ja Keski-Suomeen. Tässä jo Timo viittasi siihen, että kun katsoo tätä terveyspäivien ohjelmaa tälle vuodelle, niin ei voisi olla ajankohtaisempi. Voisi sanoa melkein, että tämä on edellä aikaansa, kun sitä lakia nyt vielä odotellaan, kun sitä silloin, kun tätä ohjelmaa suunniteltiin, niin oletettiin niin, että tässä on jo ollaan niin kuin toimeenpanovaiheeseen siirtymässä. Mutta niin sisällölliset asiat, integraatio, terveys ja hyvinvointi, miten ihmisille tuodaan palvelut lähelle, miten varmistetaan niin, että he voivat asua mahdollisimman pitkään juuri siinä ympäristössä omassa kodissaan, kun ihmiset haluavat olla ja niin edelleen. Nämä on tämän päivän tai näiden 2 päivän aikana lukuisten huippuasiantuntijoiden agendalla, kun käydään näitä pohtimaan yhdessä niin, että mitä nämä oikein tarkoittaa, millaisia kokemuksia on saatu jossain muualla, millaisia kokemuksia kenties me täältä Keski-Suomesta voidaan välittää teille ikään kuin kotivietäväksi ja pohdiskeltavaksi, että olisiko niistä hyödynnettävästi jossain muuallakin. Olin eilen Helsingissä ja minulle eräs ulkopuolinen henkilö totesi sen, että olisipas kiva tulla teille sinne töihin, kun teillä on sitä positiivista pöhinää. Minä otin sen kehuna Jyväskylälle ja koko Keski-Suomelle. Meillä ihan oikeasti onkin sitä pöhinää. Ja 2 sellaista asiaa, jotka synnyttävät täällä sosiaali- ja terveydenhuollon kannalta lukuisten, siis kymmenien ja satojen pienempien asioiden lisäksi, kehittämisasioiden lisäksi, niin 2 isoa asiaa meillä on. Toinen on jo tämä esille tullut tämä Keski-Suomen sote 2020 ohjelma, joka on siis KASTI-hankkeesta rahoitettu hankekokonaisuus, jolla me pyritään luomaan datapohjaa, perustietoa olemassa olevasta tilanteesta ja sitten katsomaan tulevaisuuteen siitä, että miten sosiaali- ja terveyspalvelut tässä maakunnassa voitaisiin tuottaa maakunnallisista lähtökohdista. Ja sitä työtä tehdään kiivaasti isolla joukolla ja paljon on saatu jo ihan konkreettisia asioita sieltä esille. Ja toinen iso asia on tämä uusi sairaala, jonka me näemme tällaisena maakunnallisen ja
totta kai isommankin alueen näkövinkkelistä, ikään kuin hotspottina siitä, että miten sairaalapalveluja pystytään myöskin tulevaisuudessa tuottamaan. Meillä on investointipäätös viime joulukuulta kuntayhtymän valtuustosta, joka merkitsee sitä, että Keski-Suomeen rakennetaan kokonaan uusi sairaala. Valmistelevat työt suunnittelun ja muidenkin osalta on kiivasti käynnissä. Varsinainen rakentaminen alkaa 2016 ja valmista pitäisi olla 20 vuoden alkuun mennessä. Olette kaikki tervetulleita ja kun olette tänne nyt paikalle tulleet, niin pöhistään nyt sitten porukalla oikein kunnolla. Tervetuloa. Ja sitten tapahtuman virallinen avaus, jonka suorittaa Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen pääjohtaja Juhani Eskola. Ole hyvä. Kiitos. Hyvät Terveyssos-päivien osanottajat, hyvät työtoverit, naiset ja miehet. Tervetuloa myös THL:n puolesta 26. Terveyssos-päiville. Tämmöisessä muodossa näitä sosiaali- ja terveysalan ammattilaisten ja päättäjien tapaamisia on järjestetty jo, kuten juontaja alkuun sanoi, vuodesta 1990 lähtien. Ja täällä Jyväskylässä tapaamme jo 4. kertaa. Haluan jo tässä vaiheessa kiittää THL:n puolesta Jyväskylän kaupunkia, Keski-Suomen sairaanhoitopiiriä ja kaikkia muita tapahtuman järjestelyihin osallistumisesta. Tämän vuoden teemana on ihminen ensin, tavoitteena toimivat ja kestävät sosiaali- ja terveyspalvelut. Teema laventaa ja syventää sote-uudistuksen julkikirjoitettuja tavoitteita, jotka painottavat peruspalvelujen vahvistamista ja saatavuuden parantamista, vaikuttavia ja kustannustehokkaita palveluja sekä koko sosiaalihuollon ja terveydenhuollon integraatiota. Haluan kuitenkin painottaa, että jo uudistuksen tässä vaiheessa, tai nimenomaan tässä vaiheessa, rakenteiden ohella huomio on kiinnitettävä käyttäjien tarpeisiin, asiakkaiden ja potilaiden näkökulmaan. Toinen ääni, jota uudistuksessa on kuultava, on uudessa järjestelmässä työskentelevien sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisten ääni. Sosiaali- ja terveydenhuoltoa on kehitettävä ison rakenneremontin ohella jatkuvasti pienin askelin. Tänä vuonna Terveyssos-tapahtumaan on tätä ajatellen luotu myös uusi elementti, kansainvälisen Change Day-päivän lanseeraus. Tavoitteena on kannustaa sosiaali- ja terveydenhuollon parissa työskenteleviä miettimään pieniä arkisia muutoksia, joita kutsutaan kädenjäljiksi, joilla kehitetään omaa työtä ja parannetaan asiakkaiden saamia palveluja. Isotkin uudistukset voivat syntyä pienistä teoista. Viime vuosi THL:ssä oli voimakkaan sisäisen uudistumisen vuosi, ja tänä vuonna on aika kääntyä ulospäin. Minun Change Day-muutoslupaukseni koskee yhteistyökumppaneittemme ja asiakkaittemme aiempaa herkempää kuuntelemista. Tarkoitukseni on lisätä sekä omia että kaikkien THL-laisten tapaamisia sosiaali- ja terveydenhuollon päättäjien, ammattilaisten ja järjestötyötä tekevien kanssa. Toivon, että tätä kautta osaamme kehittää THL:stä entistä paremmana, teidän tarpeisiinne vastaavan toimijan. Hyvät ystävät, enemmistö suomalaisista luottaa hyvinvointivaltion antamaan turvaan ja palveluihin ja haluaa kehittää niitä parempaan suuntaan. Tähän nämä päivät tarjoavat erinomaista tukea. Täällä Jyväskylässä voimme verkottua, jakaa kokemuksia ja päivittää tietoja. Käytetään tämä tilaisuus hyväksemme. Näillä sanoilla avaan vuoden 2015 Terveyssos-päivät.